Nauhoitetaan! They take me away from the strangest places! Niin. Voisin sanoa, että niin, mutta kato. Kuten sano. N-U-S-S-I. N-U-S-S-I. Sano H. Sano E. Sano I-K-K-I-H-I. Sano H. Sano E. Sano I-K-K-I-H-I. Voi saatana. Sano J. Sano E. Ei. Sano M. Sano A. Sano I-K-K-U-Maikku. Mikä taas loppu. Voi. Tuntea. Kato. Kato, täältä mä Joo. Tossa on se vitun rulla. Hei, nyt pakko kattoo tätä. Sano I. Sano R. Mikä ei? Sano I. Sano H. Sano A. Sano R-I-A-A. Harjaa. Ei oota. Arja. Mun työnantaja. Sano I. Arja. Sano karjaa. Sano voi. Sano voi vittu. Sano S. Sano A. Sano A-A-T-A-N-A-N-A. Sano saatana. Ota se käteen. Ja sano L. Eikö sano S? Sano L. Sano A. I. Juu. Eikö sano... Ota, sano S. Sano L. Ota se käteen. A. I. K. K. A. R. I. Ota laiskari. Ota se käteen. Ai. Tää nousee tästä. Älä mua kuulta. Kato nyt. Sano kuusi. Sano kuusi. Voi. Sano kuusi. Sano kuusi. Hei, missä nyt se paperi on? En tiedä, kato. Sano kuusi. Tiedätkö? Joo. Se yksi. Joo. Voi saatana. Sano kuusi, sano U. Meidän pitäisi oikeesti pölliä tää. Joo. Mihin me laitetaan se? Mihin me laitetaan? Hei, oota. Vedä. Niin justiin. Vedä. Ei. Anna tänne. Vedä sitä vitun rullaa. Ei. Vedä sitä vitun rullaa. Ei. En tiedä. Joo, hyvä. Oota. Ei. Vedetään. Joo. Ai nyt kun se tulee. Jatka. Sä et saa se on tosi pieni. Ei kun vedä. Vetää kun paskainen. Ei se hajoo. Voi saada, mulla on houskilaus. Hei, joo, kato. Ei. Oota. Voi saa. Ei. Voisin Kusto mestan vetää kusen. Tänne jaksa. Oota. Vedä. Vedä sitä vaan. Vedä sitä. Just places. Voi. Tosi space. On tässä niinku nää. Joo, Ova. Voi. Ei vittu. Minne sä menit? Tänne näin sieltä. Tää kuule. Vedä, Kusta. Hei, nyt tää usein. Niin, no ihan se on. Jatka jostain. Strangest places. What a freak! Fucking fuck. Vessapaperi on. Edetään. Isu juva niin, että
kotiin. Paljon vielä. Paljon. Kato. Joo. No joo, olisi normaali rullata komeen. Kossa olen. Kunnallinen. Ei. Jei. Ei. Joo, joo. Se menee rikki. Eiköhän se ois sit jo. Ei oo. Sito. Ollut. Se on pakko mennä. Se on pakko mennä. Se on ihan pakko. Mennä pois. Vittu kai. Housut. Kato tätä. Miksi nää housut ei? Biggest asshole.